Ollaan tänään kohteessa Sipoossa, Kittilän urheilupuistossa. Ollaan pukuhuonetiloissa. Haluatko vähän näyttää, mitä täällä on niin tekeillä? Täällä on 2 pesuhuonetilaa. Täällä oli vaihtunut lattia. Se uusittiin, tänne tuli uusi valu ja uudet hienot pinnat saatiin. Täällä tulee myöhemmin vielä laatutus seiniin ja lattiaan. Ja suihkut annetaan myöhemmin. Mikäs tää kone tässä on? Tää pömpeli, iso pömpeli, jeesaa meitä betonin kanssa. Tää auttaa kuivaa betoniin. Noin kuukauden ajan pyörii täällä. Mahtavaa. Mitäs muuta täältä löytyy? No sitten meillä on 4 eri pukuhuonetilaa. Täältä puustaa lattiat. Tänne tulee epoksi lattiapinnat ja korjausmaalattu nämä seinät täällä jokaisessa tilassa, mitä löytyy tästä kohteesta. Sitten meillä on myös vielä WC-tiloja, 4 kappaletta. Tänne tulee 120 asti laatoitus, tullut jo, ollut nopea tekijä. Ja sitten meillä löytyy 4 eri WC-tilaa. Nämäkin ollaan korjattu hyvään vuosiin. Täällä ollaan myös heitetty uudet maalipinnat ja laatta tullut tää 1200 asti. Niin seinään kuin lattiaankin.